neljän velan paketti, mikä on noin 0-asteisessa hallissa ladattu täyteen. Ja ne on ollut täällä pihalla 4 tuntia. Täällä on 21-22 pakkasta, jotain semmoista. Ja katsotaan, että millainen nyt antaa sitten kylmänä sähköttiä. Varmaan mittari näkyy, näkyyköhän se. Kai se siitä. Koitetaan viivata 11 volttia. Vähän yli. Oho, menee vähän yli. On vaikee löytää sujuvaa. Liiputtaa ohjassa. Haakeli, kun paukkuu kontti. Pelästy oikein, kun pakkanen paukkuu. Joo, mitä sieltä nyt tuli? 350-400 jokin 11 nurkille. Semmosia.